Yeah. KBC TV. Tuolla ulkona odottaa Supra. Otetaan se tästä sisälle ja aloitellaan ensimmäinen prokki sitten seurailemaan sitä tässä yhdessä, mitä saadaan kevääseen mennessä aikaa. Ei kun hommi. Tuttavallisesti kaksi itse GTE-moottori, joka on hieman piristetty Signeturbolla ja muilla perusmodeilla. Ja tästä olisi nyt tarkoitus lähteä nostamaan kone pois ja muuttaa kaikki viritykset vähän kestämään paremmin katsetta. Täällä on tehty hieman erikoisia muutoksia. Siitäpä sitä lähdetään nyt tekemään entistä ehommaksi. Edellisten omistajien tekniikalle tekemät näkyvimmät muutokset ovat jo mainittu singleturbosarja, pakosarjan ja downpipen kera luonnollisesti sekä RST-imuputki ja ilmansuodattimena HKS:n sienifiltteri. Akku on siirretty peräkonttiin ja tilalle on laitettu hieman erikoisen näköinen automaattisulake hässäkkä. Jäähdyttimeksi on vaihdettu kiinalainen alusyyläri Samkon letkusarjalla sekä RST-paisarilla. Keulalta löytyy hydrauliikkaliittimistä kasattu öljyjäähykitti Setrapin kennolla sekä Access Powerin välijäähy sekalaisista silikonijatkoista ja mutkista kyhätyllä ahtoputkistolla. Sisältä hyvinkin vakio onneksi ja ihan suhteellisen hyvin säilynyt, kaikki ovipahvit ja muut on alkuperäistä. Ratti oli aikaisemmin
perinteinen joka kodin mokkaratti, mikä laitettiin nyt viime kesän ajaksi. Laitoin siihen vakion ihan ajoa varten ja jonkun verranhan täällä on hiilikuituteippiä laitettu Suomi-tuninkin tyyliin. Mutta muuten auto on kyllä tosi niin alkuperäisenä säilynyt, että tästä on hyvä lähteä tekemään. Muun korin osalta autohan on hyvin vakio. Ainoastaan takakulmapalat ja helmat poikkeaa alkuperäisestä korin ulkoasusta. Etupuskurikin on vakio. Korille tullaan ehkä tekemään enemmänkin piristystä, että itse en niin välitä näistä vakiokorisista, mikä tuntuu nykysuuntaus olevan, niin tehdään tästä semmonen vähän rajumpi korisarjallinen peli ja koitetaan laittaa vähän kaikkea lippaa, läppää ja muuta. Nyt periaatteessa alkaisi olla se hetki, että irrotellaan akun kenkä ja päästään tekemään vähän listaa, mitä tarvitaan autoa hankkia ja mitä löytyy ennestään ja sitä kautta sitten muutoksia kohtaan. We'll be right back.
Tässä oli ensimmäinen KBC-TV-jakso. Nyt on saatu prokkis aluilleen ja päästy tutustumaan itse sen kohteeseen. Seuraavassa Supra-jaksossa päästään nostamaan konepakettia pois keulalta ja tutustumaan moottoriin paremmin. Ja jutellaan sitten muutenkin enemmän tekniikasta. Mielenkiintoista juttua on siis luvassa. Siihen asti kiitos ja moi!